Väsyttää kuulla vielä aika paljon. Tervetuloa torstai videon pariin. Tämä on siis mun päivä kyseisestä videosodasta nimeltä Elman Life. Kerrotaan vähän mun päivän kuuluu puheenvika. Moneen kertaan. Tässä videossa siis kerrotaan millainen mun päivä on. Ja se on aika upea. Koska ensimmäiseksi mä suhkuun. Sitten vastaus varmasti pohtimaan sen kysymyksen, että miksi mulla kuivi, koska mulla on vähän kurkku kipeä, niin ettei tule enempää kipua. Nyt mä olen puhdas. Vai? Vähän tuolta vattaalta pitää rapsuttaa. No selvä. Meidän huone ei oo kyllä just tällä hetkellä ihan niinku siisteimmässä kunnossa. Ja mulla on patteri, koska täällä ei satana toimi lämmitys tällä hetkellä. Mä en tiedä minkä takia, mut toi on aika hyvä patteri. Tulee tosi lämmin. Päivän väri on pinkeroinen. Ha. Täällä sit sukat täytyy totta kai olla, kun päivän väri on toi pinkki, niin täytyy vähän flexaa. Pistetään tos toi toinenkin jalka. Vähän rasvoitusta naamaa. Oli mennyt vähän kuiva iho ton suiskun jälkeen. Ei muuta kuin aamupala pöytään. Pränkki oli mennä nyt ekaks laittaa hiukset minttiin! Pikkusen markkaa. Sellainen sopiva. Vähän enemmän. Noin, tommonen hyvä siivu. Hierotaan sormin käsiin yhteen. Ei muuta kuin vähän niinku silmät auki ja sinne päin. Voi ne kiinnikin olla, mutta menee paremmin kuin auki. Valmis. Nyt sinne aamupalapöytään. Tupla espresso. No kova sana tälle. Aamuisin. Sitten leivät. Tässä on siis chilijuustoa ja kinkku. Kyä tekee. Yleensä aamupalapöydässä meitsi vaan niinku on tässä puhelimen ja katselee vähän mikä on maailman meininki ja katselee vähän somea ja päivitän välillä vähän jotain. Tänään itse asiassa mä menen friendin kyydillä kouluun, koska isi ja äiti meni aamulla töihin ja mulla ei oma auto on. Iskä lähti siis vähän aikaisemmin, lähti joskus ennen 7 jo, niin valitettavasti joudun mennä kaverin kyydillä kouluun. Mä en tiedä, onks mä ainoa, mut mulle appelsiinimehu maistuu niin jumalattoman hyvältä aamuisin. Et mä en oikeesti ymmärrä. Mä en niinku oo. Ihan kuin taivaassa olis. No toi ei ainakaan kuulostanut syy. Ja sit yksi asia vielä, mikä tähän aamuun pitää tehdä, on viedä nää rotat ulos. Mä yleensä teen tän ehkä kerran viikkoon. Yleensä porukat tekee sen, mä en tiedä. Siitä on vaan tullut tapa silleen. Mä vien ne päivällä sit. Ja muuta kun mennään. Nyt metsä lähtee tonne pysäkille vastaan jo, ettei pojan tarvitse tulla tänne puolelle. Senkö osa 2. Eli siis pian olemme koulussa. Ja vähän myöhässä, niin kuin aina, mutta se ei haittaa, koska se ei tule olemaan ensimmäinen eikä viimeinen kerta. Poika aikataulussa. Hyvin näkyy. Menoksi. Äsken oli sen verran hyvät keskustelut, että mä onnistuin nyt myöhästymään tunnilta. Keskustelun aiheena oli Lahti. Tuli sen verran kova väsy tuossa äsken tunnilla, että tuli tähän happihypylle vähän virittelemään vessoon. Legit. Ui juma. No niin, se ruokailu nyt sitten joo, come on. Voisko toi tunti loppua? Mä menen takas. Mikäs se pränkki? Pränkki! Ei, nyt mennään pelaa Fortnitea pikkusen. Onko? Mitä dokko? Täällä on meillä dokko. Ai että! Äsken rokattiin pikkusen 2K, Fortniteissa oli joku päivitys, mä en päässyt pelaamaan sitä. Ui, on kiva palo.
Mä pääs pelastan, mut heti kun pääsin himaan. Fortnite, you will be waiting for. Nyt lähdetään vielä kouluun, viimeinen tunti äidin kieltä. Todella tylsä tunti, mutta elämä on. Oh yeah! Shock game, strong edelleen. Himaa! Lilli, tuu tänne! Tule tänne! Tule tänne! Moi! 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 Voiko se kaa kameraa? Tässä on mun koira. Ja tässä on toinen. Ja tässä on toinen. Ja tässä on toinen! Hän tykkää mennä tälleen selälleen vähän niinku aamullakin. Voi kato nyt kun titto, oikein, nyt on hyvä kohta. Takajalkakin tulee vispaa. Tän koiran nimi on Lilli ja se valkoinen on Lumi. Kello on 17 yli. 25 yli pitäis lähteä. Mut Fortniteissa oli tullut yksi uusi päivitys. Mun on pakko vetää yksi matsi. Kun tultiin myöhässä. Pojathan siellä reenaa jo. Tossa on meidän maaliva. No kun vaan porroa. tästä näin reenien jälkeen on aina hyvä ottaa tällainen pieni palautuspaikka. Täällä ei olekaan pitkään aikaan käyty. Mikä se sieltä tuli? Vanha ystävä. Tulin kotiin. Nyt vaan pöntö. Viimeksi en saanut mun omaa aikaani Fortnitein kanssa. Jos tää nyt sais. Tuu tänne. Baby. Mennään peliin. Joo, tossa on näitä ylioppilaskirjoituksen muistiinpanoja. Oikeet kaksi tällaista jo tehty, et niinku wow. Näitä pitäisi joku 20 tehdä. Pikku köhä ollut tänään. Puhakka tuolla annaks tänne pian. Me duunataan yksi video. Ja sen jälkeen puhakka lähtee pois. Siinä oli mun kyrpä. Ei aloittaa aina kuvaa omasta munasta. Se on niin pieni, niin siitä voi kuvata. Niinhän sä saatan mainitsitkin sujistaa. Niin siis puhakkahan tuli nyt tänne. Puhakka on Nice save! Kato vaan sieltä peilistä. Kato vaan sieltä peilistä. Kato sieltä peilistä. Terve. Noi on mun varpaat. Ja kello on rautaa. Kuulos puhakka. Sun on aika lähteä. Niin mä oon lähdössäkin, mutta sä käskit mun tulla takas tänne, että on vitun filmi. Näin menee. Moro. Oh yeah. Selvä. Täytyy kyllä sanoa, että tää oli aika lailla tämmönen mun peruspäivä, niin ihan peruspäivä. Meitsi oli koulussa vähän reeneissä, puokankaan pikkuisen videon kuvailua. Itse asiassa tänään ei kuvattu video, me vaan suunniteltiin. Suunniteltiin itse asiassa tämmönen kuukausikalenteri, mutta eipä kerrota eikä näytetä siitä enempää. Ota yksi kuva snappi, ota video. Ja meitsin vlogipäivä on nyt takana. Siellä on camera, on molemmilla puolella, on kaikkialla. Ei mitään hei, huomenna video julki, käy myös tsekka. Eskeli. Kannattaa ottaa mun snappi haltuun, se on Roope Rannista. Ja jos sua toi Joona snappi kiinnostaa, niin se on Pohke Joona. Ja sit siihen lisäyksenä, että jos sua yhtään kiinnostaa tämmönen meidän perusvlogi, tämmönen ihan perussimppeli setti, niin kommentoi alas, kerro mielipiteis. Jos sä tykkäsit videosta, tykkää videosta. Mä en halua enempää kertoa järjeteltästä. Mut kerro mielipiteis, että tykkäät sä näistä ja miksi sä tykkäät. Tai jos sä haluat siihen jotain muuta uutta, niin kerro sekin. Nyt mä sanon teille adios. Mä alan pelaamaan. Mä haukkaan teitä.